Oppitunti 1. Aamulenkit. Kauanko yleensä juokset aamuisin? Pyrin 30 minuuttiin, mutta joskus menen pidempään. Se on vaikuttavaa. Onko sinulla suosikkireittiä? Kyllä, rakastan juoksemista joella. Näky on niin virkistävä. Kuulostaa kivalta. Juoksen yleensä puistossa. Siellä on rauhallista. Puistot ovat hyviä siihen. Kuunteletko musiikkia juosten? Joskus, mutta pidän enemmän luonnon äänistä. Se on hyvä valinta. Minunkin pitäisi kokeilla sitä. Sinun pitäisi ehdottomasti. Se saattaa muuttaa kokemustasi. Oppitunti 2. Paikallisia herkkuja. Sinun pitäisi ehdottomasti kokeilla heidän kansallisruokaansa, kun olet siellä. Mikä se on? Olen kuullut siitä niin paljon. Se on riisiruoka mausteella ja lihalla. Erittäin maukasta. Kuulostaa herkulliselta. Rakastan kokeilla paikallisia ruokia. Minä myös. Ruoka kertoo paljon kulttuurista. Täsmälleen. Mitä muita ruokia suosittelette? Merenelävät ovat myös hämmästyttäviä. Tuore ja keitetty täydellisesti. Tulee nälkä pelkästä ajatuksesta. Suunnitellaan ruokakierros vieraillessamme. Oppitunti 3. Gangsterihistoria. Al Caponen kaltaiset gangsterit rikastuivat salakuljettamalla viinaa kiellon aikana. On kiehtovaa, kuinka he toimivat noina aikoina. Eikö? Heillä oli valtava vaikutus yhteiskuntaan. Kyllä, ja se johti moniin muutoksiin lainvalvonnassa. Täsmälleen. Se on sekoitus rikollisuutta ja historiaa. Ihmettelen, kuinka monta tarinaa on vielä piilossa. Tarinoita on varmasti lukemattomia. Olisi mielenkiintoista tietää niistä lisää. Katsotaanpa joskus dokumentti aiheesta. Oppitunti 4. Nesteytys ja välipalat. Nesteytys on erittäin tärkeää retkellämme. Tuon meille voileipiä ja hedelmiä. Täydellinen. Terveelliset välipalat ovat parhaita. Täsmälleen. Ne pitävät energiamme yllä. Ja hedelmät ovat virkistäviä, varsinkin lämpimällä säällä. Kyllä, ne ovat. Onko sinulla suosikkihedelmiä? Rakastan omenoita. Ne on myös helppo pakata. Omenat ovat mahtavia. Pidän enemmän marjoista retkeilyyn. Marjat ovat herkullisia. Laitetaanpa sekoitus molempia. Oppitunti 5. Crispy Delight. Söin sen merenrantaravintolassa Brightonissa. Nautitko rapeasta taikinasta? Kyllä oli herkullista. Crunch oli täydellinen. Oletko kokeillut tehdä sitä kotona? Minulla on. Se ei ole niin helppoa kuin miltä näyttää. Mikä on hyvän taikinan salaisuutesi? Lisään yleensä kivennäisvettä. Se tekee siitä kevyemmän. Entä sinä? Lisään hieman olutta maun ja rapeuden vuoksi. Se todella toimii. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Onko sinulla suosikkiruokaa, jonka kanssa voit yhdistää sen?
Rakastan sitä kalan kanssa. Se on klassikko, eikö niin? Täysin. Fish and chips on pakko kokeilla rannalla. Mikä on suosikki kalalajisi? Pidän enemmän turskasta. Se on hilseilevää ja herkullista. Mitä pidät? Oppitunti 6. Etätyökeskustelu. Hei, oletko kuullut yrityksemme uudesta etätyökäytännöstä? Kyllä, luin siitä juuri. Kuulostaa joustavalta. Mitä mieltä olet siitä? Minusta se on hienoa. Osaan hallita aikaani paremmin. Työskenteletkö mieluummin kotoa käsin? Ehdottomasti. Rakastan oman tilani hiljaisuutta ja mukavuutta. Entä kokoukset? Meillä on videopuheluita, mutta pyjamassa on silti mukava työskennellä. Täsmälleen. Se säästää myös paljon aikaa työmatkalla. Oletko perustanut kotitoimistosi? Työskentelen sen parissa. Tarvitsen hyvän tuolin. Mikä on sinulle välttämätöntä? Hyvä kirjoituspöytä ja mukava tuoli ovat välttämättömiä. Tarvitsen myös hyvän valaistuksen. Valaistus on tärkeää. Ehkä voimme auttaa toisiamme tilojemme perustamisessa. Oppitunti 7. Terveellinen syöminen. Ehdottomasti on tärkeää, että sisältää erilaisia hedelmiä, vihanneksia ja täysjyvätuotteita. Olen samaa mieltä. Tasapainoinen ruokavalio pitää meidät terveinä. Onko sinulla suosikkihedelmiä? Rakastan marjoja. Ne ovat maukkaita ja täynnä antioksidantteja. Entä sinä? Olen mangofani. Ne ovat makeita ja virkistäviä. Miten syöt hedelmäsi? Sekoitan niitä yleensä smoothiehin. Mikä on sinun suosikkireseptisi? Tykkään lisätä jogurttia ja vähän hunajaa. Se on herkullista. Se kuulostaa hienolta. Minun pitäisi kokeilla sitä. Pitäisikö meidän mielestäsi syödä luomua? Se voi olla parempi terveydelle, mutta se ei ole aina välttämätöntä. Mikä on sinun kantasi? Mielestäni se on sen arvoista joidenkin ruokien kohdalla, varsinkin niiden, joita syömme usein. Oppitunti 8. Voimien yhdistäminen. Tuo kuulostaa lupaavalta. Keskustellaan siitä, kuinka voimme yhdistää vahvuutemme. Ehdottomasti. Uskon, että yhteistyöllä voi saada hyviä tuloksia. Missä loistat? Olen hyvä organisoimaan ja suunnittelemaan. Entä sinä? Olen luova ja rakastan uusien ideoiden ideointia. Voimme täydentää toisiamme. Varmasti. Voimme yhdessä luoda jotain innovatiivista. Onko mielessä jokin tietty projekti? Ajattelin yhteisötapahtumaa. Se voi olla hauskaa ja mukaansa tempaavaa. Se on hieno idea. Voimme aloittaa suunnittelun tällä viikolla. Kyllä. Kerätään ideoita ja katsotaan, mikä toimii parhaiten. Pystyn hoitamaan logistiikan, jos keskityt luovaan puoleen. Oppitunti 9. Pienet tarkoitukset. Tarkoitukseni olla pieni saattaa olla hauskaa, mutta taas se olisi pelottavaa. Pelkäsin, mitä voi tapahtua. Ymmärrän pointtisi. Se voi olla jännittävää, mutta myös riskialtista. Mitä tekisit? Luulen, että haluaisin tutkia sitä, mutta varoen.
Entä sinä? Haluaisin ehkä ensin asettaa rajat. Turvallisuus on tärkeää. Täsmälleen. Kyse on tasapainosta. Mitä pientä haluaisit kokeilla? Haluaisin kokeilla minigolfia. Kuulostaa hauskalta ja rennolta. Se kuulostaa hienolta. Rakastan minigolfia. Meidän pitäisi joskus mennä yhdessä. Joo, suunnitellaan sille päivä. Odotan sitä innolla. Minä myös. Siitä tulee hauska haaste. Oppitunti 10. Ohjeet. Kävele suoraan tätä tietä, se on vasemmalla puolellasi. Kiitos. Onko se kaukana täältä? Ei, vain muutaman minuutin päässä. Näet suuren merkin. Hienoa. Arvostan apuasi. Käytkö siellä usein? Kyllä, rakastan tunnelmaa siellä. Se on mukava paikka rentoutua. Kuulostaa täydelliseltä. Voisin käyttää pienen tauon. Mitä yleensä tilaat? Suosittelen kahvia, se on hämmästyttävää. Pidätkö kahvista? Kyllä minä. Etsin aina hyviä kahvipaikkoja. Sitten tulet rakastamaan sitä siellä. Kerro minulle, kuinka pidät siitä. Oppitunti 11. Aito tapas. Onko sinulla jotain erityistä toimintaa, jota haluaisit tehdä? Haluaisin kokeilla aitoja tapaksia. Ne kuulostavat herkulliselta. Tapakset ovat hyviä jakamiseen. Mikä on suosikkisi? Pidän todella patatas bravasista. Ne on niin maukkaita. Se on klassikko. Pidän gambas al-ajillosta, mausteisista valkosipulin katkarapuista. Nam. Meidän pitäisi mennä yhdessä espanjalaiseen ravintolaan. Kyllä. Tiedän paikan, jossa tarjoillaan upeita tapaksia. Täydellinen. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan niitä. Milloin meidän pitäisi mennä? Entä tämä viikonloppu? Siitä tulee hauska retki. Oppitunti 12. Tuottavat harrastukset. Olen samaa mieltä, että pitää itsesi lämpimänä myös talvella, se ei ole vain tuottava harrastus. Täysin. Harrastukset voivat olla niin palkitsevia. Mistä sinä nautit? Pidän neulomisesta. Se rentouttaa ja pitää minut lämpimänä. Se on mukavaa. Nautin leipomisesta kylminä kuukausina. Leipominen kuulostaa herkulliselta. Mitä teet yleensä? Tykkään tehdä leipää ja keksejä. Se täyttää talon upealla tuoksulla. Voin kuvitella. Meidän pitäisi viettää yhteinen leivontapäivä. Kyllä. Haluaisin opettaa sinulle joitain reseptejäni. Se olisi hauskaa. Suunnitellaan se pian. Oppitunti 13. Hiljainen aika. Tarvitsetko hiljaista aikaa? Se on fiksua. Muista pitää taukoja. Kyllä, tauot ovat välttämättömiä keskittymisen kannalta. Mitä teet taukojen aikana? Käyn yleensä lyhyellä kävelyllä. Se puhdistaa mieleni. Entä sinä? Tykkään kuunnella musiikkia tai lukea kirjaa. Se auttaa minua rentoutumaan.
Nää on hyviä valintoja. On kiva latautua. Onko sinulla suosikkikirjaa? Rakastan mysteeriromaaneja. He pitävät minut kihloissa. Nautin myös niistä. Jaetaan joskus kirjasuosituksia. Ehdottomasti. Haluaisin kuulla ehdotuksiasi. Tuon muutaman seuraavan kerran, kun tapaamme. Oppitunti 14. Kesätyöt. Tietokoneet vai postin jakelu? Jotkut opiskelijat nauttivat kesätööstään. Se on totta. Kesätyöt voivat olla hieno kokemus. Mitä teit? Olin töissä paikallisessa kirjakaupassa. Oli hauskaa olla kirjojen parissa. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Olin töissä kahvilassa. Rakastin tavata uusia ihmisiä. Kahvilat voivat olla eloisia paikkoja. Nautitko tunnelmasta? Todella paljon. Se oli kiireistä, mutta pidin energiasta. Hieno kokemus. Luuletko, että teet sen uudelleen? Ehkä. Riippuu aikataulustani. Entä sinä? Haluaisin taas työskennellä kirjakaupassa. Se oli hienoa aikaa. Oppitunti 15. Tiivis yhteisö. Täysin. Meillä on täällä tiivis yhteisö. Onko sinulla jokin harrastus? Kyllä, rakastan puutarhanhoitoa. Se on rentouttavaa ja palkitsevaa. Entä sinä? Nautin vaelluksesta. Se on loistava tapa olla yhteydessä luontoon. Vaellus on mahtavaa. Onko sinulla suosikkipolkua? Järven lähellä on kaunis polku. Siitä on upeat näkymät. Se kuulostaa ihanalta. Haluaisin vaeltaa siellä kanssasi. Suunnitellaan päivä sille. Voisimme myös pakata piknikille. Täydellinen. Tuon eväitä. Mitä muuta nautit tekemisestä? Pidän myös maalaamisesta. Se on minulle luova kanava. Oppitunti 16. Mielenkiintoisia ainesosia. Oletko kuullut juomien, kuten maidon tai oluen, ainesosista laiduntekniikan ansiosta? Kyllä, on kiehtovaa, kuinka erilaisia makuja viljelymenetelmistä syntyy. Täsmälleen. Rehun laatu voi todella muuttaa makua. Nautin ruoan alkuperän oppimisesta. Se lisää syvyyttä siihen, mitä syömme ja juomme. Minä myös. Onko sinulla suosikkijuoma, jota haluat tutkia? Tykkään kokeilla erilaisia teelaatuja. Jokaisella on ainutlaatuinen makunsa. Se on mielenkiintoista. Pidän enemmän kahvista. On niin monia lajikkeita löydettäväksi. Kahvi voi olla monimutkaista. Oletko kokeillut ainutlaatuisia sekoituksia? Kyllä, kokeilin äskettäin hedelmäistä kahvia. Oli yllättävän hyvää. Oppitunti 17. Valokuvauksen aloittaminen. Hei! Itse asiassa olen harrastanut valokuvausta. Se on aika jännittävää. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Millaisesta valokuvauksesta pidät? Rakastan maisemakuvausta. Luonnon vangitseminen on niin palkitsevaa. Luontokuvat ovat kauniita. Onko sinulla suosikkipaikka?
Lähistöllä on upea kansallispuisto. Maisemat ovat henkeä salpaavat. Lyön vetoa. Lähden mielelläni mukaan valokuvausmatkalle. Se olisi hauskaa. Voisimme jakaa vinkkejä ja oppia toisiltamme. Kyllä. Mitä kameraa käytät? Minulla on DSLR, mutta opettelen käyttämään sitä paremmin. Oppitunti 18. Kasvipohjaiset ruokavaliot. Luin äskettäin artikkelin kasviperäisistä ruokavalioista ja halusin kokeilla joitain reseptejä. Se on hienoa. Kasvipohjaiset ruuat voivat olla todella herkullisia. Oletko kokeillut mitään? Ei vielä, mutta olen innoissani testaamaan erilaisia ainesosia. Rakastan kasvisperunoiden tekemistä. Ne ovat nopeita ja maukkaita. Se kuulostaa hyvältä. Haluaisin kokeilla runsaan keiton valmistamista. Keitot sopivat kaikkiin vuoden aikoihin. Mitä ainesosia aiot käyttää? Haluan sisällyttää linssejä ja erilaisia kasviksia. Se kuulostaa ravitsevalta. Voin jakaa kanssasi hyviä reseptejä. Se olisi mahtavaa. Tehdään joskus ruokaa yhdessä. Oppitunti 19. Hallittavat vaiheet. Pienemmät hallittavat askeleet voisivat toimia. Miten suhtaudut suuriin tehtäviin? Hajota ne pienemmiksi paloiksi. Se tekee niistä vähemmän ylivoimaisia. Se on fiksu lähestymistapa. Kirjoitatko tehtäväsi muistiin? Kyllä, pidän tarkistuslistaa. Tuntuu hyvältä merkitä asioita pois. Minäkin teen niin. Se pitää minut järjestyksessä. Mikä auttaa sinua pysymään motivoituneena? Palkitsen itseni tehtävien suorittamisen jälkeen. Se pitää minut innostuneena. Palkinnot ovat mahtavia. Tykkään hemmotella itseäni välipalalla. Se on hyvä idea. Pieni herkku voi vaikuttaa. Jaetaan lisää vinkkejä tuottavaan toimintaan ensi kerralla. Oppitunti 20. Uuden aika. Tarvitsetko uuden? Kyllä, olet oikeassa. Mielestäni on aika päivittää kannettavani. Voin samaistua. Vanha on niin hidas. Mitä ominaisuuksia etsit? Haluan jotain kevyttä, jolla on hyvä akunkesto. Se on tärkeää. Tarvitsen kannettavan tietokoneen, joka pystyy käsittelemään grafiikkaa projekteihini. Hyvä valinta. Oletko jo katsonut malleja? Kyllä, olen tutkinut muutamia vaihtoehtoja netistä. Se on fiksua. Arvostelut voivat olla todella hyödyllisiä. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että saan parhaan vastineen. Verrataan tuloksiamme ja autetaan toisiamme valinnassa. Oppitunti 20. Jats ja rockmusiikki. Olen yhdistänyt jatsin rockmusiikkiin. Nykyään jotkut muusikot ovat myös sekoittaneet jatsia hip-hopiin. Se on mielenkiintoista. Genrejen fuusio luo ainutlaatuisia ääniä. Täysin. Se tuo raikkautta musiikkielämään. Onko sinulla suosikkitaiteilija, joka yhdistää näitä tyylejä? Nautin todella Kamasi Washingtonin kuuntelemisesta. Hänen musiikkinsa on uskomatonta. Rakastan hänen töitään. Hänen tapansa yhdistää eri elementtejä on vaikuttava.
Kyllä, se on inspiroivaa. Oletko kokeillut kuunnella paikallisia fuusiobändejä? Minulla on. Kaupungissa on loistava bändi, joka sekoittaa jatsia ja funkia. Se kuulostaa hauskalta. Meidän pitäisi tarkistaa ne yhdessä. Oppitunti 22. Tyylikäs ulkonäkö. Näyttää nyt tyylikkäältä. Vaikuttava. Entä rikkinäinen osa? Olen iloinen, että pidät siitä. Rikkoutunut osa on vaihdettava. Oletko jo löytänyt korvaavan? Ei vielä. Etsin edelleen oikeaa osaa. Voin auttaa sinua katsomaan. Toisella mielipiteellä on aina helpompaa. Se olisi hienoa. Arvostan apuasi. Ei hätää. Löydämme jotain, joka sopii täydellisesti. Toivon niin. Haluan sen näyttävän yhtä hyvältä kuin uutena. Olen varma, että onnistumme yhdessä. Aloitetaan haku. Oppitunti 23. Pysy motivoituneena. Vinkkejä motivaation ylläpitämiseen ovat tavoitteiden asettaminen ja edistymisen seuranta. Täysin. Tavoitteet antavat meille suunnan. Miten seuraat omaasi? Kirjoitan tavoitteeni ja määräajat muistiin suunnittelijalla. Se on hyvä idea. Käytän mieluummin sovellusta muistutuksiin. Sovellukset voivat olla todella hyödyllisiä. He pitävät kaiken järjestyksessä. Täsmälleen. Millaisia tavoitteita asetat itsellesi? Keskityn sekä henkilökohtaisiin että ammatillisiin tavoitteisiin. Entä sinä? Asetan kunto- ja oppimistavoitteita. He haastavat minut. Se on upeaa. Motivoikaamme toisiamme saavuttamaan tavoitteemme. Oppitunti 24. Hauskoja ostoksia. Haittaako sinua, kun menen ostoksille? Ei ollenkaan. Sinulla on hauskaa tutkia. Mitä yleensä etsit tehdessäsi ostoksia? Rakastan ainutlaatuisten vaatteiden ja asusteiden löytämistä. Se kuulostaa jännittävältä. Onko sinulla suosikkikauppaa? Kyllä, keskustassa on pieni putiikki, jota rakastan. Minun pitäisi tarkistaa se. Onko heillä hyvä myynti? Kyllä, varsinkin loman aikana. Hienoa. En malta odottaa, että pääsen kanssasi ostoksille. Oppitunti 25. Franklinin uteliaisuus. Oletko kuullut Franklinin painoliiketoiminnasta? Se oli todella onnistunut. Kyllä, luin, että hän oli myös erittäin kiinnostunut tieteestä. Mitä hän teki? Hän suoritti monia kokeita. Hän opiskeli esimerkiksi sähköä. Se on kiehtovaa. Keksikö hän jotain tärkeää? Kyllä, hän keksi salamanvarren. Se oli silloin iso juttu. Vau! Hän todella yhdisti kiinnostuksensa. Mitä muuta hän tutki? Hän tutki myös golfvirtaa. Hän teki karttoja merimiesten avuksi. Se on vaikuttavaa. Se osoittaa, kuinka utelias hän oli maailmasta. Täsmälleen. Uteliaisuus voi johtaa uskomattomiin löytöihin. Oppitunti 26. Elämän haasteet.
Onko sinusta koskaan tuntunut, että jokin elämässäsi ei ole kunnossa? Kyllä, minusta tuntuu usein siltä. Se voi joskus olla ylivoimaista. Mistä luulet nuo tunteet johtuvan? Luulen, että se voi johtua monista asioista, kuten stressistä tai henkilökohtaisista ongelmista. Onko siitä puhumisesta sinulle apua? Ehdottomasti. Jakaminen keventää kuormaa. Entä taukojen pitäminen? Luuletko, että se auttaa? Varmasti. Pieni vapaa-aika voi muuttaa näkökulmaasi. Olen samaa mieltä, joskus pelkkä poistuminen voi tuoda selkeyttä. Oppitunti 27. Rantaseikkailut. Tykkäätkö käydä rannalla? Voi kyllä. Surffaus on yksi suosikkilajeistani. Se kuulostaa jännittävältä. Oletko kokeillut sitä usein? Yritän mennä aina kun voin. Aallot ovat jännittäviä. Voin kuvitella. Mitä muuta nautit rannalla? Rakastan hiekkalinnojen rakentamista ja simpukoiden keräämistä. Nää on hauskoja aktiviteetteja. Oletko koskaan nähnyt siellä auringonlaskua? Kyllä. Auringonlaskut rannalla ovat henkeä salpaavia. Haluaisin kokea sen jonain päivänä. Oppitunti 28. Italialainen keittiö. Olen kuullut paljon italialaisesta keittiöstä. Se on hämmästyttävää. Maut ovat niin runsaita ja monipuolisia. Mitä ruokia suosittelet kokeilemaan ensin? Ehdottomasti pastaa ja pizzaa, mutta älä unohda gelatoa. Gelato kuulostaa herkulliselta. En malta odottaa, että pääsen maistamaan sitä. Sinun tulisi myös kokeilla bruschettaa, se on täydellinen alkupala. Rakastan kokeilla uusia alkupaloja. He asettavat aina aterian sävyn. Täsmälleen. Italialaisissa aterioissa on kyse jakamisesta ja yhdessä nauttimisesta. Kuulostaa minusta upealta kokemukselta. Oppitunti 29. Valokuva-albumit. Oletko miettinyt valokuva-albumin järjestämistä? Kyllä, mielestäni kirjekuorien lisääminen ylimääräisiä kuvia varten on hieno idea. Se pitää kaiken siistinä ja mahdollistaa enemmän muistoja. Täsmälleen. Lisäksi se lisää albumiin persoonallisuutta. Onko sinulla albumeillesi erityisiä teemoja? Tykkään järjestää niitä vuoden aikojen tai tapahtumien mukaan. Tuossa on järkeä. Niitä aikoja on hauska muistella. Täysin. Jokainen albumi kertoo ainutlaatuisen tarinan. Rakastan tätä konseptia, se pidentää muistoja. Oppitunti 30. Matkan suunnittelu. Oletko inoissasi tulevasta matkastasi? Kyllä, en malta odottaa. Meidän tulee suunnitella kaikki huolellisesti. Samaa mieltä. Ennakkosuunnittelu auttaa välttämään viime hetken stressiä. Ja se varmistaa, että nautimme jokaisesta matkan hetkestä. Mikä on ensimmäinen asia, joka meidän pitäisi suunnitella? Aloitetaan majoituksesta. On aina turvallisempaa varata etukäteen. Se on hyvä idea. Autan tutkimuksessa. Täydellinen. Yhdessä voimme löytää parhaat vaihtoehdot. Ryhmätyö tekee suunnittelusta paljon helpompaa.
Oppitunti 31. Inkluusio on tärkeää. Onko osallisuus mielestäsi tärkeää ryhmissä? Kyllä, kun kaikki tuntevat olevansa mukana, he ovat sitoutuneempia. Se on totta. Se rakentaa vahvempaa yhteisöä. Täsmälleen. Inkluusio edistää luovuutta ja yhteistyötä. Miten voimme edistää osallisuutta toimintaamme? Voimme rohkaista kaikkia jakamaan ajatuksiaan. Se on hieno aloitus. Tärkeää on tehdä tilaa kaikille äänille. Oikein. Ja se auttaa kaikkia tuntemaan olonsa arvostetuksi ja arvostetuksi. Rakastan sitä, kuinka inkluusio voi muuttaa ryhmädynamiikkaa. Oppitunti 32. Kaupunkipako. Olen halunnut paeta kaupungista jo jonkin aikaa. Se kuulostaa virkistävältä. Onko paikkoja mielessä? Ehkä mökki vuoristossa tai rantatalo. Molemmat kuulostavat upeilta. Luonto voi olla niin rauhoittava. Olen samaa mieltä. Pidätkö enemmän vuorista vai rannasta? Rakastan rantaa. Aaltojen ääni on niin rauhoittavaa. Ymmärrän miksi. Rantamatka olisi täydellinen. Kyllä. Suunnitellaan pian viikonloppumatka. Odotan jo innolla. Oppitunti 33. Erikoisateriat. Onko sinulla ollut jotain erityistä syötävää viime aikoina? Ei oikeastaan, vain voileipä kahvilasta. Joskus yksinkertaiset ateriat ovat kuitenkin parhaita. Totta. Mutta kaipaan kokeilla uusia ruokia. Mikä on viimeisin erityinen ateria, josta nautit? Söin viime kuussa ihanan illallisen uudessa ravintolassa. Se kuulostaa upealta. Mitä söit? Kokeilin heidän mereneläviä paellaa, se oli herkullista. Täytyy kokeilla sitä ensi kerralla. Oppitunti 34. Ostoslista. Mitä ostoslistallasi on tänään? Tarvitsen maitoa, leipää, munia ja hedelmiä. Kuulostaa terveelliseltä listalta. Kyllä. Entä sinä? Tarvitsen välipaloja ja juomia. Hienoa. Varmistamme, ettemme unohda mitään. Samaa mieltä. Hyvä ostossuunnitelma helpottaa. Lisäksi voimme säästää aikaa kaupassa. Täsmälleen. Jatketaan sitten. Oppitunti 35. Tutki yhdessä. Haluan tutustua uuteen paikkaan pian. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Missä sinä ajattelet? Ehkä lähikaupunki tai kansallispuisto. Molemmat vaihtoehdot kuulostaa hyvältä. Rakastan luontoa, joten puisto voisi olla virkistävää. Ja kaupunkiin tutustuminen voi olla myös niin hauskaa. Totta. Voisimme tehdä molempia eri viikonloppuisin. Se on täydellinen idea. Suunnitellaan pian ensimmäinen seikkailumme.